Meillä on tässä tämmönen telttaleiri. Me ollaan nyt Aittajärvellä ja Kekkospuistossa. Ja... Niin, ollaan täällä Kekkospuistossa ja tässä on meidän perusleiri. Ollaan kaksi yötä tässä ja tehdään tästä pikkuretkiä erämaa-alueelle. Lämmintä 33 astetta oli tuossa. Tultiin autolla tätä Kuutuantia tänne parhaimmillaan. Ja tässä on ihan mukavasti tarkenne paarmoja huiskia. Paarmoja on kyllä järjettömästi. Ja se mitä että meillä on tuo rankinen mukana. Ripustetaan se tänne johonkin. Ja tarppi tuohon teltan päälle. Ja tuo aurinko porota. Tänne laitettiin tuuli on, katsotte, ykkösvaeltaja häkissä tälle. Sinne jätetään jemmaa. Päästään vaan ruoka-aikana vapaaksi tuolta. On parempi semmoinen makoilu. Tuossa on maata tuossa. Tuo patja tuosta toi. Onko se patja siitä? Ja... kyllä siinä kaksi mahtuu. Se ei kyllä varjossa ole, mutta... syömään. Keitetään makaronit ja jauhelihaa.
Snellmanin maja. Se on metsäpalovaroitus. Ei voi tehdä tuli. Hieno maja. Snellmanin maja. Tämä on yötön yö. Kello on 11. Käytiin uimassa tuossa joessa ja vesi oli kyllä raikasta ja aika viileitä ja kylmää. Virkistävää. Nyt tässä on munankeitto. Söin just niin 2 kananmunaa ja tässä on kaikenlaista kuivattua omenaa tossa ja tosta tulee teetä ja tuossa on meidän ruokasäkki tossa ja täällä on taas komea keli ja aurinko paistaa ja lämmintä riittää. 29 astetta on teltan sisällä ja päivän touhuja sen jälkeen. Tässä on matala. Tästä pääsi melkein saappailla. Jos ei alusta pääsi, niin vähän syvempää tässä alussa ja tässä lopussa vähän. Eikö tosta pääsis saarta pitkin kävelis tosta, niin ei kyllä siinä, se on kova virta tossa. Se on kova virta ja on aika syvää tossa. Joo, ei tossa, on tossa aika syvää. No tosta on pakko mennä tosta, mutta tossa on sitten matalaa, niin tosta on. Tässä onkin hienoa maisemaa tällä puolella. Noustiin tämmöiselle harjulle. Polkumutkittelu on harju selkeä tässä ja Suomojoki tossa. Ja hieno paikka tää. Ja erilaista kuin toisella puolella.
komean paikka, Suomujärvi. Tulipaikka. Tuolla puolella on kolttakenttä. Teko on kolme sekä kolttakenttä tuolla jää. Toinen tulipaikka toisella puolella jää. Mitäs se on hyttysiä ja parmoja kannattaa? Niin, tää on puut. Miten se kato, kun kasvaa, kun nähtelet? Hiekka tosta toiselle. Muutama juuri menee täältä. Hyvin on puita tässä ja sandalia nyt. Kroksi. Kroksia ne joltakin jää. Onko peräti aito? Kalja tällekin rutattu toi. Joku, mikä kiila tää on. Tossa kiila. Vähän pientä tavaraa aina joltakin jää. Rinkasta valua. Tostahan pääsis kahlaamalla aika mukavasti tonne saareen. Tässäkin komea tasasta. Komea tasasta paikka. Hyvää teltta paikkaa. Täällä hyvää näkee tässä. Mä näkee mistä vaan valitut teltan. Joo. Jos ei aloita kiertää Luirajärven kautta, niin tulee ainakin 40. Pakko tulla takaisin. Jos ei ui tuosta tai kahlaa Suomujoen ylitty tuosta Nelmannin majan kohdalta. Siitähän ne on porukka mennyt, mutta siinä on vähän yli polven varmaan. Suomujoen toisella puolella tässä on Snellmanin maja. No ei sitä oikein. Tosta ne on kaalannut tosta jostakin tuolta. Tuolta kaalattu ylitty tuossa. Tuossa on syvää tuossa. Niin, saareen. Jatketaan matkaa vielä tästä muutama kilometri varmaan sinne. Mikäs joki se nyt tulee tähän laskee Suomijoki? Onko Muoravaarakka joki vai? Mennä sinne ja käännetään sieltä takaisin ja tullaan samaa reittiä. Paluumatka. Thank you.
Meitästä saappailla jo. Lähettäänkö sinne Jordanin virta? Tuosta. Kokeilla. Katsehan matala. Melkein saappailla pääsee. Häh? Melkein saappailla pääsee. Vaarmeinen lakki täynnä. Pikkusen paljon tässä lakissa. Kello on varttia vaille 7. Keitellään tässä vähän pottuja. Jauhelia kastike. No. Ei tehnyt. Nyt on päiväretken aika taas tänä päivänä. Lähdetään tänään pois Aittajärveltä ja tultiin taas ton Suomijoen yli. Käydään tekemässä tämmönen pikku päiväretki tosta ensimmäisellä laavulle. Ei mikään pitkä matka. Vitosen suunta suurin piirtein tässä nyt päin. On taas hieno keli. Aurinko paistaa ja ei nyt niin kauhean kuuma kuin eilen oli. Pikkusen on matalampaa lämpötila. Mutta kumminkin tarkenee hyvin. Mentiin väärää polkua siinä. Polku haarautui tuossa puoli kilometriä aikaisemmin kahteen ja valittiin tuo vasemman puolimmainen ja sitten se loppukin tuonne ylös. Ei tässä ole kuin parisataa metriä tänne toiselle polulle, mikä jatkuu tänne. Sitten on ihan hieno kesälläkin. On vähemmän väkeä. Mm.
Tästähän pääsee yli. En tiedä pääsekö tästä, mutta tuolta niin tuohon asti, mutta toi voi olla syvää tossa tietenkin.